Nyt on tuhdit eväät hankittu ja on aika suunnata kohti Puulaa. 3 tuntia tästä pääkaupunkiseudulta ja ollaan jo upeissa järvimaisemissa. Järvilohi on yksi tavoitelluimmista Puulan saaliskaloista ja sen kalastusta lähdetään nyt opettelemaan Hirvensalmelle. Sää on ainakin kohillaan. Vähän tommonen pilvinen, ehkä hieman utuinen. Tänään purasee kyllä rajusti. Nyt ollaan Hirvensalmella ja ollaan menossa lohikalaan, mutta kyllähän Puulan kaloja muitakin käytetään hyödyksi, mutta miten? Otetaan selvää. Silloin kun puhutaan Puulan kaloista, niin nousee esiin muikku ja lohi. Ja eikö se mene niin, että kun on hyvä muikkukanta, niin lohi kasvaa nopeasti ja isoksi? Kyllä, niin se Puulassa tekee. Mutta Puulan rantaravintoloista saa toki muutakin kalaa. Manu, mitä on nyt tarjolla? Nyt meillä on tarjolla sitä, mitä koukkuun sattuu. Eli meillä on tuolta lähdetään niin hirostettu ahvent löytyy. Sitten säynävä tuli kanssa, vaappu otti. Niin mä suolasin tuot sitä, se on oikein vähän niin kuin tönkkö suolattua, se on erittäin hyvä silleen. Ja sit mä tein siitä savusäynävän mousse ja tein se on tuolla perunalimpun välissä erittäin hyvä tuote. Ja se on mielenkiintoinen uutuus. Niin te käytätte ilmeisen tehokkaasti tätä lähikalaa hyödyksen. Kyllä, maksimimäärä mitä, että meillähän paikallinen kalastaja tuo muikkuja niin päivittäin. Ja joo. Haukia saadaan kans hyvin. Haukia muikku on ne, mitä eniten käytetään, että säännövät tietysti vähän harvemmin. Niin. Ahventakin harvemmin, mutta kyllä haukia muikku on semmoinen, mitä menee hyvin. Luovaa lähiruokaa Puulasta, sitä se todella oli. Muistelen sataman herkun kalalautasta vielä pitkään. Miten voikaan säynävä ja hauki maistua niin hyvältä? Nyt oli aika siirtyä tutkimaan, millaista sielunravintoa Puula pystyi tällä kertaa tarjoamaan. Hirvensalmella asuva Mika Pihlaja oli lupautunut ottamaan minut uisteluveneensä kyytiin. Tai laivahan se oikeastaan oli. Suurin kalastuspaatti, jossa olen ikinä ollut. Kuten jokaisessa kalastusmuodossa, niin myös lohen uistelussa on omat uskomuksensa. Raksikala oli saatava uimaan oikealla tavalla. Kivulla kiinni. Tämä on sitten tämä koukun paikka, mikä tämä laitaa, on eri kohtia, saa erilaisia uinteja. Miten syöttikalan tulee temuta siiman päässä? Riippuu kuulemma päivästä. Eräänlaista taidetta, vähän niin kuin perhon sidonta. Raksien lisäksi laitoimme siiman päähän erilaisia peltejä. Jos kaikkien värien joukosta saisi valita yhden värin, se olisi kuulemma marjapuuron sävytteinen. Puulan uistelijat järjestävät joka kesä vetouistelukilpailut Kangasniemellä. Kalastajien lisäksi tapahtuma kiinnostaa myös muuta kylän väkeä, sillä kilpailun järjestäjillä on mukava perinne saaliin hyödyntämisessä. Nämä eteläsavolaiset ovat sen verran reilua porukkaa, että punnituksen jälkeen saalis fileroidaan ja jaetaan kaikille. No, se on ollut koko sen 7 vuotta, mitä on järjestetty, niin ihan alusta asti ollut tämä systeemi. Ihan kai se alun perin lähti siitä, että se olisi niin kuin kiitos katsojille ja vesialueen omistajille tästä mahdollisuudesta, että saadaan pitää näitä kisoja. Ja Puulan uistelukisahan tätä järjestää Puulan uistelijat ry, joka on perustettu 1.3.2013. Jäsenmääriä on tällä hetkellä 43. Ja ne järjestävät erilaisia kilpailuja ja nyt on hienoa, koska... Saanko pyytää lavalle? He saivat palkinnoksi Vimko tai sähköperämoottorin sekä 100 euro lahjakortin K-Market Puulan tori. Tänne lavalle hakemaan 2 bilettä per henkilö, niin pitkään kun niitä löytyy, ja sen jälkeen sitten vielä, tai niitä löytyy jokaiselle, mutta sen jälkeen kun on viimeinenkin haettu, niin saa sitten tulla hakemaan vielä santsi hommeli. No, tämä on ihan tosi hyvä idea, että nämä kalat jaettiin yleisölle. Saadaan varmasti ainakin tuoretta kalaa. Mulla on tässä haukea ja sitten mulla on kuhaa. Lähdetään poikien kanssa kohta paistamaan. Ruuvi meisterin eikä edes nosturin, eikä varmasti viemäri rassin, vaan meikäläisen.
Noin, tässä sitä ollaan vetouistelureissulla ja pistetään banaania poskeen. Banaanin tuominen kalastusveneeseen Amerikassa on kielletty, kun uskotaan, että se vie kalan saaliin, mutta täällä Puulalla se on vähän toinen juttu. Semmoista sopivaa nykimistä on havaittavissa. Ei auta kiristää jarrua yhtään. No niin, tuo oli tapahtumaa kuitenkin. Ja nyt meni sun suosikki pelti. Kyllä. Mikäs se on paras vuodenaika järvilohen vetouistelulle? No kyllä se melkein syksy on. Tuossa syys, lokakuusta yleensä ollut. Kalatkin on silloin suurempia kuin on kesän kasvanut. Joo. Mutta kyllä se on heti, nytkin tänäänkin keväänä heti jäätelähöstä, niin kaloja tuli kyllä. Ja kesällä mä aikaakin silloin aika kala syö ja kasvaa, niin ottaahan se. Mikä on suurin järvilohi, mitä olet täältä Puulalta saanut? No itsellä on jäänyt se 8,3-kiloinen paraaksi. Se on jo melkoinen mötkäli. No kyllä, se hyvältä tuntui silloin. Että niin. Sitten niitä pikkasen vajaa 8 ja päälle 7 on useita. Niin, että kuitenkin tuommoisia isoja, tosi isoja. Nämähän on todella isoja kaloja. Onhan ne. Minkälaisiin uistimiin yleensä ottaa herkimmin? No itse tulee tinttiuusinta käytettyä, niin niinhän se silloin ottaa. Niin. Ja toki täkyraksia täällä käytetään myös. Mikä se on suurin, mikä on tiedet, että on Puulalta saatu? No uistelemalla niin on päälle 10 kyllä tullut. Joo. Ja sitten verkollahan tuli se 12,3-kiloinen. Se Suomen ennätys. Joo. Niin, että Suomen ennätys järvilohi on Puulalla. Kyllä. Mutta mikä tämä on tämä alue, missä nyt ollaan? Nyt ollaan tässä Pohjois-Karttuulla. Karttuun selkä. Tunnettuja Puulan lohivesi. On. Tässä on toi turvavesi viittaa, sanotaan taksitolpaksi sitä. Ai ja. Että siitä tulee, kun vierestä ajaa. Joo. Mikä on semmoinen keskimääräinen tuntimäärä, kun tarvii tässä odotella, että kala tärppää? Toki joskus on mennyt päiviäkin, mutta sit se ottaa jo heti, kun ensimmäisiä laskee. Niin. Et ei voi sanoa kyllä oikein tuohon mitään. Tämä on ihan herrassa. Niin. Tällä kertaa Puulan lohi oli meitä fiksumpi. Tuloksena oli yksi katkera karkuutus sillä kalastajaa eniten nöyryyttävällä tavalla. Siima meni poikki ja marjapuuron värinen tinttilusikka menetettiin parempiin suihin. Tultiin Hirsisaareen, joka on yksi lukuisista Puulan retkisatamista, uistelureissun päätteeksi ihastelemaan melko kaunista auringonlaskua. Nämä retkisatamat on avoimia kaikille. Täällä on hyvät tulipaikat ja tänne voi asettua vaikka yöpuulle. Näihin retkisatamiin kannattaa tulla myös lomasesongin jälkeen. Nyt on lähes syyskuun puoliväli ja tänään on ilma ollut koko päivän lähes helteinen. Ei ole hyttysiä ja täällä on aika rauhallista ja kaunista. Nyt tästä ei puutu enää kuin iltatee, eli nyt nuotion tekoon. Näppile on ihan muikku. Ja tässä ei tarvita veitsiä, vaan jonkunlaiset sakset on hyvä apuväline tässä. Eli homma lähtee liikkeelle siitä, että leikataan tuolta muikun niskan takaa pää noin suunnilleen puoleen välin saakka poikki. Eli silloin kun se pää jää...